Moikka vaan kaikille, se on Minä Hullu täällä. Tänään me tehtäis videota ja meillä olisi 2 yllätystä teille. No niin, laitetaan meidän yllätykset. Nyt. Mä sain Leonin ja sitten mä sain Karlin. myös Kaelin. Mä sain Karlin, niin kun mä olin silleen, en mä koskaan mitään hyvää saa. Sitten mä avasin Paäso tuli. Megaboxin. Ja sitten... Hei, hyväksy. Ja sitten... Noin, Paäso tuli vielä. Sitten mä vaan olin silleen, no nyt... No niin, laitetaan sitten moi. Tang. Mä laitan tähän yhden jutun vielä. Teen videota. Voi. Ei mitään. Joo, nyt pelataan vähän. Pelataan vaikka ähinäpalloa. Toivottavasti ottaa jonkun hyvän tähän. Joo, hyvä. Elli. Primo. Joka on 10. Olen pelannut vähän liikaa sillä. 10 tehon mä kuolin heti. Pelkeys. Ui vitsi, taas mä kuolin. Ei vitsi. Mä oon yksin. Sä pistit omiin. Ei sillä ole väliä. En tähän pistänyt. Pistit. Se syötti sulle ja sä liikutit itse sun. Ja mulla oli 24 HP, niin vähän. 24 holanitetta. Koko yön syödään mikropizzaa. Juodaan ES. Au. Kato tälleen. Mitä? Miksi Paäso? Sillä oli pallo. Mä en huomannut ollenkaan. Ei vitsi, ne sai toisen maalin. No niin, mä hävittiin. Niin. Ei mitään. Ei mitään kummosempaa. Joo, me pelataan Leonia. Pelataan yöstöä. Mä laitan tänne. Ei, miksei tuota? Mä otan tää. Primo Punchi. Ota. Mo. Mä olin eka. Ota primo. Okei, se sanoo pitää mennä. Ei se haittaa. Mä laitan primo. Se lähti jo. Vois kutsua tänne jonkun muun. Hehe. Nää. Nyt tuu. Tang. Ei oo kauheasti puhuttavaa. Ai niin. Paitsi pistäkää laikki, jos tykkäätte, mitä me saatiin. Hei. Mutta tää tarina, miten Minä Hullu sai ton... Niin mä pelasin Minä. Sain sit 2 boksia. Toisesta tuli KL, toisesta tuli Leon. Että aikamoista tuuria. Tää Leon on tosi nopea. Niin tääkin. Tää on vielä nopeampi. Se tappoi meidät. Molemmat. Mut ja meidän kaverin. Täällä vaan kuuluu tämmönen...
Mä kuolin taas. Mä vaan painan tätä nappia. Sä et kuollut. Nyt sä kuolit. Uupsen nimi on. Joka tappaa meidät koko aika. Opsan ninja. Onneksi mä pamaat. Siinä on vielä yksi miina. Ei se on meidän. Ah. Ei oo enää, koska se laittoi uudet. Huhhuh. Ja sitten vaan superi. Okei. Se oli tuo ihan superi. Mä suojelen. Me ei ole saatu vielä yhtäkään Mulla osumaa. mä en oo saanut vielä no niin. Me ei ole saatu kertaakaan, ei yhtäkään osumaa. Mä menen sinne niitten boksille ja vedän mun superin. Joo, nyt vedä. Jes. Mä sain edes vähän hopeata. Niin. Mäkin sain vähäsen. Ja mä kuolin. Oli proi. On ihan pro. Ei oo. Aha. Ihan hyvä se on. No on ihan ok. Ja mä kuolin. Kyllä mä vedän. Seuraavaksi mä voisin ottaa vaikka boon. Heti kun se tuli alas, niin mä tapoin sen. Mä kuolin ja taas käytin superin. Tää ei oo kauhean hyvä, tarkoitettu tähän näin. Enemmänkin showdowniin. Kävi. Mä hävittiin. Mä otan Paimon. Kuinka mones häviö tää oli meillä? En mä tiedä. Mä otan Mä Paimon. hävittiin ihan sika monta kertaa. No vaan boksin. Ei mitään. Paimo punch. Paimo punch. Sä haluat tulla meidän joukkueeseen. Kuka? Se haluu... Siis se haluu... Okei. No niin, tuu joo. Mä otin Paimo punchin. Jonas Makkara. Tule jo. Jone, tule jo. Jone. Muistakaa muuten tilat Tilatkaa se kanava, toi. jos tykkäätte siis. Niin. Ja sit ehkä tän jälkeen minä hullu teki kato semmosen ton mikä Mimmosen? tuo on. Siis minkä? Se on ihme Rocket League, missä sen voidaan laittaa. Ehkä. Ladataan ehkä. No, siinä ei ole kauheasti jää. Puhu siinä jo ei yhtään mitään. No sit tulee sit semmonen mykkä. Bam. Babi, bam. Kaiken ohi kiitää yli äärettömän ja sen yli. Kyllä. Mä kuolin. Mä sain siinä aika paljon damagea. Me ollaan Tää on aika huono, koska tässä on huono kantama ja yksi tää panoshuono. Ois pro... Miksi me koko ajan hävitään? En mä tiedä. No miksi? Ja miksi me ei koskaan tehdä live-striimiä, niin me ei noita. No niin. Pelataan jotenkin muuta. Okei, pelataan vaan. Vaikka selkkausta. No niin, me hävitään. Mä otin boon. Tänne vaan hakemaan näitä bokseja. Tää on aika ärsyttävää. Ja sitten sieltä tulee vielä Kiitos. Ja sitten otetaan vaan tää boksi ja lähdetään Mä menemään. vaan vedän täällä jotakin kosia.
Mä löydän siihen ykähitti. Sieltä tulee. Ykähitti. Ykähitti. Sulla on mua enemmän HP:tä. Mitä? Sulla on mua enemmän HP:tä. Kato, kun mä oon parempi. Otappa siitä mallia. Hihi. Siinä on ihan helppo vetää. Joo, mä tapoin sen. Tapetaan se. Tää on vähän huono siitä, että tietää, missä se on. Ai mikä on? Liitetään se. Ei se kaveri just synty. Onks nää meidän nää? Mä sain tapettua. On meidän. Oi, vitsit. Meillä on 7. Tuppa tänne, pikku peltti. Uut pippe. Aiku, Snipper. Snipper paippeli. Nyt tiedät, mä oon tässä. Mä oon niin hyvä. Se veti sen super, ei no ihan huti. Hoida hyökkäys. Mä hoidan puolustus. Kato. Ne ei uskalla tulla kunnolla haastamaan. Tiesitkö, että toi ihmeen myrkky tulee kohta? Joo. Mä nappaan ton. No niin, nyt mä menen sinne, koska mulla on Super. super. Ja sä Mä en kuolit. ehtinyt vetää. No, Koita pysyä, mulla on superi. Hengissä, mä sanoin. Koita pysyä Ui, hengissä. vitsi. Tässä on ihan sikapieni alue. mä tapoin sen toisen kaverin. Söl. Kaus. Helppo voittaa. Änni. Aika pieni toi Stormin kohta. Niin, se oli tosi helppo. Mä sain tän taas 3. Ja boys. Miksi mä poistusin? Tää on ihan hauskaa pelata tätä tällä, koska tää on niin semmonen. Tehdään taas samanlainen tämmönen voitto. Ui, nyt me tehdään toi. Me saatiin taas sama paikka. Tehdään samanlainen matsi. Joo. Se oli toi. Tää me otettiin. Ja sit lähettiin. Mut nyt otetaan nämä kaikki, Niin. koska kukaan ei tullut tänne. Yes. Ja sit käydään vaan jotain Tämä on tekemässä. myös aika hyvä, kun heittää sen sinne ja sit se vetää takas. Hei, sieltä tulee. Poko. Se ei meitä voita. Siellä se menee. Missä sen kaveri on? En mä tiedä. Jos se on puskakämppää. Ai, sen kaveri oli kuollut. Se oli tää QME Gene. Mä kuolin. Mentiin vähän haastamaan. 13 minuuttia mennyt videota. Tehdään tästä 15. Joo. Tai vähän yli, jos menee pelit yli. Tossa on tyyppä. Noilla on HP-kenttä tuolla. Noniin. Apua! Tuolla just tuohon hiiliin menee, niin silloin pamahtaa. Miksi? Koska mä laitoin sinne noi mun miinat. Kato. Se hiilikenttä on ihan mäskä. Niin. Onneksi mä en ottanut siitä damagea. Nyt on pikkasen paha. Mä kuolin. Joo, yritä pysyä hengissä. Et me ei hävittäisi tätä. Tuolla on 18. Mun on vähän vaikea täällä. Kyllä nyt sä voitat sen. No en kyllä voita. No, ehkä tota et voita. Päästiin 2. Ei kun 3. Nais, mä sain 4 pussaa. On 2 pussaa. Pelataan
Pelataan niin pitkään, kunnes me saadaan taas voittaa. Tää meni jo 15. Samanlainen peli. Joo, mä nappaan tän, ota se toi. Just näin. Noin. Ja sitten vaan. Mä tiedän, miten siitä saa enemmän kuin 650. Vetää se yli. Niin. Joo, mä sain tapettua koko tiimin. Meillä on jo 10 yhteensä. Niin. Me ollaan ihan hulluja. Mulla on enemmän HP:tä taas kuin sulla. Niin tietysti. Se kuoli. Meillä on jo 7. Mulla on vittu. Täällä on sen kaveri. Se ei saa syntyä. Ei sillä ole väliä. Kato tällä. No niin, nyt se syntyi. Joo, se oli sen kaveri. Apua, apua. Voitettiin. Tän on sen kaveri. Mut se oli pikkusen paha, kun se veti sen superin, se veti 3 tonnia 156 HP:tä. Mulla on 700 Joo, HP. Paitsi ei enää. ei niin. Mulla ei ole ihan 700, mulla on 600. 6 tonnia 9. Ja jos nyt me saatiin 8, niin mä saan... Se kuolit. Mulla on 11. Au. Sä oot aika pro. Et Joo. pysty häviämään. No joo, mut 6. toi on kaukoampuja. No Tän- niin se se pys- No tää on ihan selvä. Me hävitään. Ei hävitty. Mä kuolin. Me molemmat kuoltiin siihen samaan. Ja joilla oli tosi vähän HP:tä. Tai no, niitä poveäitä niin voitti, koska sille jäi niin vähän HP:tä sille tyypälle. Ota se. Toi. Mä otan tää. Kyllä me vielä tää voitetaan. Vedin mä sinne Ja se Et vedänyt. Ja sitten napataan vaan nää tästä matkaa. Jes, mä sain ne. Sulla on 6 tonnia, mulla on melkein 6 tonnia. Paljon on mennyt. 17 minsaa. Kyllä me tää peli ja sitten lopetetaan. Joo. Au. Koska me ei haluta niinku jotkut teidän videot puolituntisia. Mä en tykännyt niistä. En mäkään kauheasti. Siksi mä sanoin teille. Joo, mä lähden pakoon. Se oli lähellä. 10 noin muut. Ei kun 5 noin muut. Huti. Se oli ihan vaan tyhmää. 3 tässä on. Joo, mut tää video taisi olla tässä. Eli moi!